Tehdään raskausarpien teippaus Feisimäken vartalon lymfateipillä. Mitta sopiva pala vaakasuuntaan niin, että arpien loppumisen jälkeen jää noin 2 senttimetrin verran ylimääräistä molempiin päihin teippipalaa. Teippi asetetaan arpien päälle vaakasuunnassa. Tarvitset tähän 2 samanlaista palaa. Avaa teipin aluspaperi keskeltä ja aseta se arpien keskikohtaan. Lähde irrottamaan aluspaperia hiljalleen ja aseta teippi paikalleen ilman venytystä. Tee sama myös toiselle puolelle. Kun ensimmäinen teippi on asetettu paikalleen, laitetaan toinen sen alapuolelle aivan viereen samalla tavalla. Avaa aluspaperi keskeltä ja aseta se arpien keskelle. Ja vie teippi venyttämättä paikalleen. Lopuksi aktivoi teippejä silittämällä.